Morista YouTube. Aamusporas. Mä sen, että kyseinen sporas aseita liikenteeseen, missä on kyydistetty, niin heidän paras normaali reitille. Normaali reiti, että tosiaan nyt pääsee tässä duunissa sporalla. Lähtee paljon lähempää mitä oli ennen. Hieno tässä vähän muutama juttu. Tässä on sen enempää tässä paljastaa kaikkea, mutta oli pari muuttujaa tulossa, mutta ei sitten sen enempää viitti uudella. Silleen. Tosiaan on tulisi NR24 pelattavaksi. Ehkä rakentaa joukkueen kunnolla, siis sit lähtee ehkä pistää striimeihin ja muihin. Ensin päätä vähän privassa opetella se uusi pelimoottorisysteemi ja sun muut. Missä on muuttunut. Otetaan nyt joku tullut sieltä tilaajia. Joukkueen. Silleen joo. On vähän ollut nihkeet nää videot. Tää meni pizzavideot tälleen, mutta se on niin paljon videot tehnyt, että se on vähän just, että mennään aina vähän loppuun kesken. Samoin näitä tubetteissa on se, että kun on tarpeeksi tehnyt, niin sit se kannattaa toistaa vähän samoin. Tällä hetkellä tosiaan yksi asiakas istuu tuolla, mutta muuten on ihan hiljaista. Hiljaista kun hautausmaalla sunnuntaamalla. Aamuinen pimeet on vielä. Kun on lunta valkoista pöytä tuohon maahan, niin sitten risti eritty. Joo, tästä duuniin tosiaan sparalla nyt tästä nukku. Ei nyt nukku vielä ohi pysäkkiä, niin sit on jee. Mutta joo. Näihin kuvia tunnelmia, pistäkää kanavaa tilaukseen ja peukuttakaa. Nähdään striimeissä, videolla ja jne. Ja